No, teknologiayritysten, varmaan itse asiassa kaikenlaisten yritysten kannalta, on hirveän tärkeää, että erilaiset yhteiskunnalliset toimijat osallistuu keskusteluun siitä digitalisaatiosta. Sehän on ilmiö, joka koskettaa yrityksiä ja koskettaa yksittäisiä kansalaisia. Se koskettaa poliitikkoja, lainsäätäjiä, eli kaikkia yhteiskunnan toimijoita. Ja silloin ei tietenkään mitenkään riitä, että esimerkiksi yritysmaailma niin kuin omassa kuplassaan puhuu siitä asiasta ja miettii niitä mahdollisuuksia ja niitä ehkä riskejä ja uhkeja ja ratkaisuja niihin, vaan siihen täytyy saada niin kuin riittävän laaja näkökulma erilaisilta toimijoilta. Ja tässä näiden yhteiskunnallisten toimijoiden, erilaisten järjestöjen ja yhteisöjen rooli on mun mielestä erittäin merkittävä. Että he tuo siihen keskusteluun uuden näkökulman, sen oman näkökulmansa. He pystyy tuomaan siihen keskusteluun mukaan toimijoita, jotka ei ehkä muuten olisi siinä keskustelussa mukana. Ja he pystyy sillä tavalla lisäämään sen keskustelun niin kuin diversiteettiä, mikä taas tuo sit lisää sitä luovuutta ja ideointia ja ratkaisumahdollisuuksia ja ehdotuksia siihen keskusteluun. Eli mä näen niin, että yhteiskunnallisilla toimijoilla on tärkeä rooli digitalisaatiokeskustelussa sen keskustelun monipuolistajana ja sen varmistamisesta, että erilaiset näkökulmat tulee mukaan. Digitalisaatiosta keskusteleminen ja sen eteenpäin vieminen ei todellakaan kuulu vain asiantuntijoille. Digitalisaatiohan koskettaa meitä kaikkia ihan yksilöinä ja niin kuin kuluttajanakin me ollaan ikään kuin jokainen sen oman kuluttamisemme asiantuntijoita, niin samalla tavalla me ollaan kaikki sen meidän oman digitalisaation asiantuntijoita ja missään nimessä sitä ei voi jättää asiantuntijoiden kuplassa keskusteluun.